Tänään tehdään nuudeleita. Ja makuna. Ja mikä tuo? Rapu. Eiku mikä? No mä tiiä. Venä. Joku slimppi. Joo. Katkaravun-makuinen nuuteli ja suomalainen lautanen. Ja katsotaan onko vettä keittimessä. Ja ei ole. Huono tuuri kävi. Mutta voinhan minä laittaa täältäkin vettä. No niin, siellä se täytyy. Titteli. Ikkeli on sun äidin munassa. Näin. Mä en oo dissari. Ja sitten pippli. No. Jatketaan sitten. Mä pistän pauselle, kato kun akku loppu. Tämä on tuloksena, kun teette saman kuin minä. Ihan tämmöistä hienoa. Ja sit mä tykkään muuten kuivista tämmöisistä. Ja chiliähän siinä pitää. Ja sitten jatketaan. Tuolla on tommosia kakkakikkareita. Mä en tiedä, no sitä maustetta, mutta sit se on vähän tommoista, mitä teette näin. Sitten tulee tämä keitetty vesi. Siinä on vähän likainen. Tää on toinen video tänä päivänä muuten. Sitten mä näytän teille miten oikeat. Jos haluat olla oikea nuudelin syöjä, niin syö silleen miten mäkin. Ja käännetään lakut vedet pois. Hui hitto. Hat. Sitten venatkaa taas. Ja sitten tehkää näin. No siihen jää vähän liikaa. Niin, pistäkää sen noin ja odottakaa semmonen vähän aikaa, niin ne on valmiita. Ottakaa taas hetki, mä käyn hakemaan mun laturiin. Moikka! Ei moikka, kun ihan kohta nähdään taas. Sain laturin tuotua. Paitsi jos mun 2 pikkuveliä tulee, niin mun on pakko lopettaa. Sitten otetaan tähän tuoli. Syökää nuudelit mahdollisimman lämpiminä ja jos ootte kipeä, niin tehkää näin, koska katsokaa sinne. Eikä olekin hieno. Sitten nää nuudelit on oikeesti hyviä, kun nää tulee tuolta. Sit kun te osaatte tehdä tän. Mä pistän tauolle ja jatketaan sitten, kun nää on valmiita. Nyt ne on valmiita. Noin mä nyt täältä metti koko vesi. Vedet. Ja mausteet ei oo tietysti sekoilla. Puuroa! Syömmekö me äiti puuroa? Ei syödä lapsi puuroa. Syödään nuudelia. Sit lapsi. Jee! Nuudeli! Mä oon nyt vähän ylienerginen, kun mä juon 0,5 litraa kokista. Joten hyvä. Haluatteko teki? Että se. Oikeesti tähän hemmetin hyvä. Oh yeah.
Nom, nom, nom. Kuvaan Samsung Galaxy X-coverilla. Ruokaohjelmaa. Nimeltään tänään kokataan. Ykkönen. Kakkosessa tulee kai tää lihapiirakka.